Ehi, moi, però vabbè, tu capisci, io ho fatto vedere, io stai con me, attendi. Tu si chiama, io quando stai in Saria, che ho di Erika, qui in Colombia, in Saria, io tu si chiama, e ho tu si chiama con me, e tu minkälaisia, qui in Colombia, asioita, haluat, että tekisin. Se voi olla ihan mistä vaan aiheesta, ja se laittakaa ihmeessä olla ehdotuksia. Mutta joo, tämän videon tai ensimmäisen jakson tavoitteena tai asiana on näyttää teille, kuinka mä käyn kaupassa itsenäisesti. No niin joo, eli tosiaan nyt mä näytän teille, miten mulle puetaan takki YMS, koska tätä ei kannata tehdä erikseen tämmöistä, että kuinka vammainen pukee takin, koska siitä tuli liian lyhyt video, joten mä näytän tässä, kuinka me puetaan takkia. Eli tosiaan takki puetaan meikälle näin. Ja avussa jo pukee takin. Niin. Ensin laitetaan oikea käsi. Kaipä sillä oikeastaan on väliä kumpi käsi. Ei, tässäkin on monia vai. Tässäkin on monia tekniikoita, mutta ei. Kaikki pukkee. Oppa, jäi puhe. Siellä kummi. Noin ja noin. Takkaa hyvin ja... Ja... Vetäkin jokin. Onhan mä aika apu ja sanoa jotakin, että... Jotakin lisättävää. Ei lisättävää. Ei lisättävää, okei. Ei mitään lisättävää. Okei. Se hanska pitää kätteen. Mä en yhdessä laita peukkua paikalle, koska se on ihan loistava se. Pelkoa sinne oikeaan paikkaan. Oho, nyt se meni sattumaan. No niin, nyt se meni. Nytkö meni? Meni se. Sattumaalta meni sinne. Takkalaamaan. Heti kun alkaa kehustelemaan, ei. Katsotaan. No toinen ei mennyt, se perus. Perus juttu. Mutta kengät vielä jalko. Kyllä. Joten eiköhän vaan lähetä kohti kauppaa. No niin joo, eli tässä mennään hissillä alas ja nähdään kohta. Näin painetaan ykköskennusta. Kovella mies tähän pöytäselle sillä takana. Yes, yes. Näin tullaan ulos. Ja sitten mennään ovesta ulos. Näin. Ja sitten painetaan. Muista painiketta. Noin. Oho. Näin painetaan. Ja sitten mennään umoon. Ai. Ja sitten mä lähden. No niin joo, nyt ollaan tosiaan matkalla kauppaan ja täällä tulee aika paljon ja täällä on ihan sairaan kymmenä. Mutta ei anta sen haitata. Tosiaan. Mä kumin aina itsenäisesti aina kauppaa ja tälle, että nyt on vaan ollut ja mukana kuvaamassa, mutta yleensä kuvien yksi aina ja näin. Voispa. Mutta joo, nähdään sitten kauppaa. No niin joo, eli nyt ollaan tosiaan kaupoissa savessa ja mennään kauppaan ja katsotaan mitä mä ostan YMA. Eli tosiaan tälleen näin mä kuvien kaupassa. Ja yleensä jos ei ole alu, ei ole mukaan, ei myyjä auttaa tai kauppia. Ja joo, eli otetaan
Mennään maito hyllylle. Mennään. Tosiaan aina kuljen täällä ja sanon myyjälle aina, tai yleensä sanon tälleen, että mä otan kaksi kevyt maitoa. Elikkä puolet maitoa. Puolet kevyt maitoa. Mikä näistä on kevyt maitoa? Joo, läppä vaan, kun mä en nyt oikeesti tiedä. Näytä kaksi. Novelle, viisi vettä. Ja mango. Yksi. Mango. Alhaalla. Eikö ylhää? Tätä? Joo. Semmoinen yksi. Sitten paljon enemmän juomaa. Joo. Joo. Mitä nää ostat itse yleensä, kun nää käyt kaupassa? Yleensä mä ostan kaikkia semmoista ruokaa ja perujuttuja. Tommoja oikeita ruokatoimikkeita ja tämmöistä. Joo. Okei. Okay. Joo. Mitä tästä? Tämä on Red Bulli. Tämmönen? Joo. Tämmönen. Ja sitten Red Bulli. Joo. Mutta nyt mä ostin vaan tämmösiä pieniä asioita, kun tää on video. Mutta yleensä tosiaan ostan kaikkia ruokaa ja sen viikoksi aina ostan aina kemmellä aina kaikkia ruokaa kemmo. Joo, mutta eikä katsotaanko. No niin joo, elikkä tänään on meikäläisen kauppareissu ja tosiaan myyjä auttaa mua aina minä maksaessa ja sitten myöskin pakkaamisessa ja tosiaan mä tykkään itse käydä kaupassa aina itsenäisesti, että tosi harvoin käyn avustajan kanssa, että tykkään olla itsenäinen ja liikkua itsenäisesti ja näin ja hyvin hoituu aina mua kauppareissa. Ihan vaan mikä kauppa on kyseessä, niin aina saa melkein palvelua ja tälleen ja näin poispäin. Mutta joo, tosiaan tykkää videosta ja tilaa kanavaa sekä laita ehdotuksia vaan minkälaisia minä haluan nähdä tällaisia jatkossakin. Mutta joo, se on mun voista. Ensi video. Moi moi! Et saakeli! Laitat loppuun tämän sitten tämän video, kun mä oon tässä näin niin, joku tämmönen niin kuin loppuklippi silleen, että mä jotakin vähän... Se ins auto jälkeen. Joo. Ove. Noni, nyt oli hyvä. Ove hyvä. Olli 2021. Joo. Ykköstupettajaksi. Ykköstupettajaksi.